Joo, tuli kummiveneellä tota kokeilemaan, jos täältä tulisi haukea. Sähkömoottori tuossa kummiveneen perässä ja tuohon saa vavan pystyy hienosti. Joo, ajattelin ihan heitellä tuolla, mennä virran mukana täällä kummiveneellä ja heitellä shadia tonne. Sitten jos hauki nappaa, niin on mulla tuossa haavi. Katsotaan mitä sitten tapahtuu, mutta tämmöisellä pikku kumiveneellä. No niin. Sain tämän veneen nyt ankkuriin tuohon. Ei viittinyt kuvaa sitä. Liikaa häslinkiä tulee. Yrittää kuvaillakaan samaan aikaan. Joo, vene ankkurissa. Ei muuta kuin shadia tuohon perukkeeseen. Kokeillaan, josko tulisi hauki. Blum. Aika hyvin meni tuo kamerankin selfie, että joku pidike tuohon vapapidikkeeseen. Tulee nauhalle kaikki. Noin. Sitten. Tällä kertaa mulla on oikein kiva tämmönen sama shadi kuin viimeksi. Viime videolla tai haukivideolla. Mut sitten nyt on ihan kunnolla rigailtu noin tota kolmihaarakoukut tohon. En tiedä kunnolla, mut jotenkin. Viimeksi siinä oli semmonen jigipää, niin kyllä silläkin näytti kalaa tulevan. Ei se on niin justiinsa. Joo, ja sitten on peruke ja sitten on tapsi vielä taimen hommista. Tässä kyllä uudet terävät koukut ja useampi, niin toivon, että yksikään näistä ei mene tuohon kolmihaaran koukuista, yksikään ei mene tuohon kumiveneeseen. Toivoa sopii. En tiedä miten tää kuuluu sitten ääni tässä, mutta täällä vähän tuulee. Mikrofoneja mä en riskeerännyt tähän uppoa vaan. No toivottavasti ei uppoa, mutta ehkä uppoa vaan kumiveneeseen. En viittinyt riskeerätä ja ottaa mukaan. Moi. Haavi on valmiina ja kamera kuvaa. Jos varmaan heittää toiselle puolelle, niin ei varmastikaan jää tuo koukku tuonne ankkurin aruun. Ei oo syönillä tänään. Tuli vaan kokeiltu. Ja löytyi vähän mukavampi asentokin täällä, että otti ton penkin pois. Et joo, tietää paha, että pääsee tonne järville ja lammille tällä kalaa. Niin tää on ihan kivaa kalastusta tällä rentoa puuhaan. Pääsee tonne semmosiin paikkoihin, mihin isommalla veneellä ei pääse. Niin kyllä tuolla useamman kilsan pääsee tuolla akulla yhdellä latauksella. Oliko tää nyt tuo 60 amperituntia tuo akku? Sitten vaan kun olisi pari akkua tai isompi akku, niin pääsee pidempään. Ties. Enköhän mä lähde kohti rantaa täältä.